Viime erolla melkein loukkaantuminen ottelussa. Ei tullut loukkaantumista. Mitä tapahtui? Mä kolasin sitä jätkää aika lujasti päin, kun mä tulin laidasta ja pikitin ihan täysin ja polvi tuli kässäille tai johonkin. Mitkä ovat olleet Mikko Yrjölä joukkueen heikkoudet tähän mennessä? 2 ottelua pelattu, toinen tasapeli, toinen häviö. No manageri ei ainakaan osaa hoitaa hommia. On joukkueen pelillinen suoritus, siitä puhutaan tällä hetkellä. No ei oo mitään valitettavaa. Tappioita on kuitenkin tullut, joten kyllä jotain, kaikki nyt ihan kunnossa. Sattuu. Mitkä näet Vulppakin mahdollisuuksina päästä jatkoon? Joo, sen näkee sitten. Eli peli kerrallaan toisin sanoen. Joo, just niin. Vulppakin tilanne on tällä hetkellä, että ensimmäinen peli 2-0 tappio ja toinen peli 2-2 ja tasapeli. Mitkä näet mahdollisuuksina päästä jatkoon? No ei ne mitkään hääppöiset on, mutta niin kauan kun on pelejä, niin kauan on aikaa. Miten kommentoisit, teillä on aika kova leiritys ollut ilmeisesti tässä takana, että onko joukkue mahdollisesti tullut hieman ylilatautuneena otteluihin? Meillä on ollut hyvä leiritys. On ollut kivat pelit Espoonlahdessa, ollaan nautittu. Ei sanotaan, että maalinteko on ollut ehkä heikkous, kun ollaan tehty kumminkin, no joo, 2 maalia tehtiin viime pelissä. Sitä ennen on ollut vähän heikkoa. Ja se on ollut kautta aikoja aina se maalinteko. Wolfsbackin heikkous. En mä tiedä. Kyllä aina jotain parantamisen varaa. Puolustamisessa me onnistuttiin viime pelissä mun mielestä hyvin. Suostutko tässä vaiheessa jo kommentoimaan, että miten Wolfsbach lähtee seuraavaan peliin? Onko tehty mahdollisesti jotain muutoksia kokoonpanoihin tai pelitaan tyyliin? Valmentaja Kuitu Halonen vastaa niistä. En mä tiedä. Lähdetään vaan pitää hauskaa. Kiitos. Siinä on vittu 4 maalin mies, Peter Tiippa. My time has come. I was chosen by heaven. Say my name when you pray to the sky. Janne, nopeat kommentit, miltä maistui kentällä? Aika raskas jalka. Raskas jalka. Vähän jalka. pikkuhiljaa. Janne Erola, viime sekunnin maalit tuli, voitto tuli kotiin, mitkä fiilikset? Kyllä sä näet reaktion. Kyllä nää elämän isompia pelejä välillä. Isot pelaajat ratkaisee isoja pelejä. Mitkä näet Wolfsbackin mahdollisuuksina jatkopeleihin? No, pitää puolustaa hyvin vaan ja tehdä paikoista maaleja. Kyllä me aika monta paikkaa pystytään luomaan. Viimeistely vähän ontuu. Onko joukkueeseen mahdollisesti tulossa jotain muutoksia kokoonpanoon tai pelityyliin? Niistä me ei kerrota medialle. Saa nähdä mitä toi Henri Halonen keksii. Kiitos.
Wolfpakin aika koittaa vielä.